Oon mä sitäkin koko ajan. Mä en tiedä mikä merkkinen tää on. Maserati, jaa. Kyllä missä vitussa oot? Ai sä oot Mä tein äkkiä järjestys. Kyllä näitä vittu botteja, ne ampuu ihan minkä vaan läpi. Zelenogorski. No lähdetään sitten vittu ladalla. Mihin tää spawneri? On täällä. Mihin vitus sä oot? Mä oon täällä. Mä oon täällä. Mä oon sitten täällä. Hetkinen. Sillä Zelenogorski. Mä kuulin Zelenogorski. Voi vittu. Ei vittu. Eiku jaasat. No. Tää on ihan sama, mulla on kyllä... Ei se kun 4 kilsaa väliä, kun mä oon kuodialla. Voi vittu. Lähe hetkeksi. Mä sitä en ajas. Oi vittu, sä oot tässä se objektiivi, moro. Eiku mitään. Ei tossa on vittu vihollinen. Joo. Eiku se oli... Se oli niin vittu confused siitä sun tööttämisestä. Tappoi se oli pelaaja. Ei vittu.